Hei, tässä on pieni esittely TPAC-mallista, eli pedagogista mallista, joka on tarkoitettu sellaiseen opetukseen, jossa hyödynnetään tieto- ja viestintäteknologiaa. Ja samalla tässä on pieni verkkopedan ABC-kurssin välitehtävän esittely. TPAC-malli sisältää kolme keskeistä elementtiä. Teknologiassa tulee T-kirjain, pedagogiikasta P-kirjain ja content eli sisältö on se C-kirjain. Ja kyseessä on tieto eli knowledge, joka liittyy näihin ja siitä tulee se K-kirjain. A on tuossa käytännössä helpottamaan ääntämistä ja siitä tämä TPAC. Dian alareunasta löytyy osoite www.tpac.org, jossa on paljon lisätietoa mallista. Ja yksi videolinkki on tuossa YouTubessa on myös TPAC-mallin esittelyitä. Tässä on TPAC-mallin keskeiset osa-alueet. Kun ajatellaan, että käytetään teknologiaa oppimisen tukena, niin opettajalla on yksi kokonaisuus, joka pitää jossain määrin hallita, on teknologia tuossa ylimpänä. Ilman muuta pedagogiikka ja sitten se sisältö, niin nämä on niitä perinteisempiä opettajan erityisosaamisen alueita. Ja kiinnostavaa tässä mallissa on se, miten nuo ympyrät leikkaavat toisiaan. Esimerkiksi teknologia ja pedagogiikka leikkaavat toisiaan sikäli, että jos jostain syystä pitää valita tietty teknologia, niin siihen sitten on mietittävä, että mitkä pedagogiset menetelmät kussakin ympäristössä toimii, millaisia mahdollisuuksia esimerkiksi verkko-oppimisessa jokin tietty ympäristö tarjoaa vuorovaikutukseen tai oppijoiden itsenäiseen etenemiseen. Yhtä lailla sitten, jos pedagogiikka on se lähtökohta, niin se tarkoittaa, että sen jälkeen mietitään, että mikä teknologia voisi tukea sitä pedagogiikkaa. Teknologian ja sisällön rajamaastossa opettajan tietysti täytyy miettiä, että mitenkä sisältö vaikuttaa siihen valittuun teknologiaan ja näin päin se yleensä tietysti meneekin luontevasti. Yksinkertaisena esimerkkinä taskulaskin soveltuu loistavasti matematiikkaan, mutta sen soveltuvuus biologiassa tai kuvataiteissa on aika lailla vähäisempi. Pedagogiikan ja sisällön rajamaastohan on se tietysti opettajan leipälaji ja se tutuin näkökulma. Ja tämän mallin ytimessä nyt sitten on se, että tuo, missä lukee ihan keskellä pienellä TPAC. Eli jossain määrin opettajan pitää hallita näitä kaikkia ja pystyä integroimaan ja soveltamaan ne toisiinsa. Oleellista tässä TPAC-mallin jälkeenpäin tehdyssä kehitelmäversiossa, jota mä pidän parempana, selkeästi parempana kuin ensimmäistä, on se, että täällä on tämä laajempi vaalea ympyrä mulla taustalla, joka on tämmöisellä vaaleanvihreällä katkoviivalla. Ja täällä vasemmassa yläkulmassa lukee kontekstit, eli erityisesti oppijat, mutta myös se oppimisympäristön mahdollisuudet ja muut tekijät, niin kulttuuri, kaikki nämä vaikuttaa sitten siihen, että miten nämä kolme keskeistä osatekijää tässä toimii. No, se verkkopedan ABC-kotitehtävä löytyy seuraavasta diasta. Ja välitehtävänä on nyt sitten miettiä sitä omaa opetusta ja lähteä nyt tässä tehtävässä ensin tuosta sinisestä ympyrästä. Miettiä jokin yksittäinen, varsin konkreettinen oppimisaihio tai pieni teema, jonka opetusta haluaa kehittää ja miettiä, että miten siinä voisi TVT:tä käyttää hyödyksi. Eli valitse ensin yksi tämmöinen osa tai osakokonaisuus, ja sen jälkeen valitse kaksi erilaista teknologiaa. Tuossa punaisessa ympyrässä on nyt annettu viisi esimerkkiä, esimerkiksi jaetut asiakirjat, kuten Google-dokumentit, monimediaiset välineet, verkkoyhteisöt, mobiililaitteet ja mobiilioppiminen sekä blogit. Ota kaksi näistä, tai jos sinulla on joku muu mielessä, joka soveltuisi hyvin, niin voit valita muitakin. Mutta lähtökohtana on, että ensin on yksi tietty sisältö, sitten on kaksi eri teknologiaa.
ja sitten miettiä pedagogisia malleja ja menetelmiä. Kysymys kuuluukin, mitä menetelmiä käyttäisit omassa opetuksessasi valitsemaasi sisältöön, kun sovellat yllä mainittuja teknologioita? Eli mietit yhden sisällön ja sitten otat ensin käsittelyyn yhden teknologian ja mietit, että mikä pedagoginen malli voisi olla toimiva sinun kontekstissa, sinun oppijoilla. Ja sen jälkeen teet siitä sitten tekstin tai videon tai kuvan, sarjakuvan, minkä tahansa. Ja otat käsittelyyn sen saman sisällön jonkin toisen teknologian kautta ja mietit taas, mikä pedagogiikka siihen voisi soveltua. Saattaa olla sama kuin edellä ensimmäisessä tapauksessa, tai sitten voi olla, että se on eri. Näitä pedagogisia menetelmiä, on listattu TVT-käytön näkökulmasta muun muassa sellaisilla kahdella saitilla kuin Mobiiliopas 2, ja tuossa näkyy alhaalla sen linkki, sekä Tampereen seudun TVT-portaalissa, ja siinä on myös sen linkki. Niistä saa vinkkiä erilaisista pedagogisista menetelmistä. Eikä tarvitse välttämättä just näitä käyttää, mutta siinä on lähtökohtia. Lopuksi niin postaa ehdotuksesi kahtena eri viestinä Google Plus-yhteisöön niin, että me muut voimme sitten kommentoida ja ideoida niiden jatkoksi helposti. Kiitos.